Juoksija. Paras valmentaja. Olen fysioterapeutti, pilatesohjaaja Heidi Saarelma. Toukokuun 2020 Juoksijalehdessä annan vinkkiä pilatesrullaliikkeisiin. Rulla on totuttelu selkää ja rintakehää rentouttaen. Tämä pieni liike on mainio rentouttamaan alaselkään ja avaamaan ylävartalon kireyksiä. Asetu rullan päälle selinmakuulle, koukista polvet jalkaterät tukevasti alustalla. Avaa kädet vartalon yläpuolelle. Mikäli sinua puuduttaa sormenpäissä, koukista kyynärvarsia ja laske käsiä alaviistoon. Uloshengityksellä anna lannerangan pyöristöä rullaa vasten, sisäänhengityksellä palauta selän luontainen asento. Toista oman hengityksen tahtiin ja anna liikkeen palauttaa kehon ja mielen yhteyttä. Vastakkaisen käden ja jalan ojennus. Tämän liikkeen on tarkoitus aktivoida keskivartalon lihaksia. Lisäksi oikealla suoritustekniikalla liike lisää selän hallintaa. Asetu selinmakuulle rullan päälle, ota jalat vatsan päälle. Polvissa ja lonkissa on 90 asteen kulma. Ota oikea käsi alustalle ja vasen kohti kattoa. Hengitä sisään valmistaudu liikkeeseen. Ulos hengityksellä anna keskivartalon syvän tuen aktivoitua ja ojenna vasen käsi ja oikea jalka vartalon jatkoksi. Hengitä sisään ja palauta. Tunne pituusrangassa koko liikkeen ajan. Jatka oman hengityksen tahtiin ja tee liike myös toiselle puolelle. Juoksijan takareisi rullaus. Liikkeen tarkoitus on aktivoida takareiden aluetta. Asetu selinmakuulle, ota rulla jalkateriesi alle, polvet ovat koukussa. Hengitä sisään tuonne pituusrangassa, uloshengityksellä aktivoi pakara ja nosta lantio ylös. Sisäänhengityksellä anna polvien ojentua, tuonne vahva keskivartalon työ, uloshengityksellä palauta alkuasento eli polvet koukkuun. Jatka rullauksia oman hengityksen tahtiin, tarkkaile, että lantion hallinta säilyy. Saksiliike. Tämä liike lisää liikkuvuutta alaraajoissa. Nosta jalat kohti kattoa ja tuonne pitkä ranka. Hengitä sisään, valmistaudut liikkeeseen. Uloshengityksellä anna oikean jalan tulla kohti vartaloa, vasetta saa painottaa liikettä ja tee kaksi joustoa. Sisäänhengityksellä palauta jalat kohti kattoa. Seuraavalla uloshengityksellä tuo vasenta jalkaa kohti vartaloa kahdella joustolla oikean tasapainottaen. Sisäänhengitys palauttaa jalat kohti kattoa. Jatka liikettä molemmilla puolilla. Rintarangan kierto nelinkontin. Rintarangan kireydet voivat haitata hengitystoimintaa. Anna tämän liikkeen lisätä liikkuvuutta rintakehän alueella. Käy nelinkontin asentoon. Tuo oikean käden alta vasen käsi rullan päälle. Hengitä sisään valmistaudut liikkeeseen tuonne pituusrangassa. Uloshengityksellä kierrä rintakehää. Anna rulla nauttaa liikkeessä. Sisäänhengityksellä palauta rulla takaisin oikean käden vielen ja vie vasenta kättä sivulle. Anna katseen seurata vasemman käden liikettä. Uloshengityksellä palauta vasen käsi rullan päälle ja jatka liikettä. Muista tehdä liike myös toiselle puolelle. Ryhtiä ja tasapainoa. Tasapainoa tarvitaan jokaisessa juoksuaskeleessa. Liikkeen on tarkoitus parantaa tasapainoa. Liike lisäksi aktivoi keskivartalon ja jalkaterän lihaksia. Asetu seisomaan, ota rulla vartalon vasemmalle puolelle ja ote vasemmalla kädellä rullasta. Hengitä sisään. Taivuta vartaloa eteenpäin, nosta samalla oikea käsi ja vasen jalka taakse. Uloshengityksellä tuo oikeaa kyynärpäätä ja vasenta polvea kohti keskilinjaa. Sisäänhengitys ojentaa käden ja jalan. Jatka liikettä oman hengityksen tahtiin ja muista tehdä liike myös toiselle puolelle.